Olis heittämään sitä puukolla siihen vitu ihmeen rota. Oi! Näin! Vittu! Orkas. Orkas! Oi oi oi! Päm! Oi vittu! Mistäs tällä kertaa? Vähän se on siistis paikassa, hei. En mä vittu tajun. Mitä vittua? Onko täällä joku no-recoili? On! No-recoil aimbot. Joo, ei. Tää on kyllähän tuhnu tää ase. Tää on vaan kaukaa just hyvä. Mut muuten täällä pitää ampua 700 kertaa. Kuuliks ton kivan spray? Tää kyllä liivaa toi spotti. Liikaa porukkaa. Liikaa tapettu. Liikaa tuleta. Ammu siihen mun alla. Muutenkin lähes poikkeuksesta kaikki ampuu sen päin. Give my spray because I can. Okay. Niin mä oon ruspikausaikään. Mulla on enää 100 panosta jäljellä. Tapoinko mä koko tiimi? Näköjään. Joo, mä tapoin, mulla oli 2 tappoa. Elikkä 6 tapoa. Toivos mä ihan niinku matskukamaa. Vittu. Olis heittämään sitä puukolla siihen vitu ihmeen rota. Oi! Näin! Vittu! Orkas. Orkas! Oi oi oi! Päm! Oi vittu!